Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja nyt ollaan Nanan grillikioskilla Espoon. Olisikohan tää Kivenlahti tai muuta. Tuossa on urheilukenttä vieressä ja tonne menee pyörätie, jalkakäytävä. Tonne menee samaten ja tuossa on sitten parkkipaikka lähin, minkä löysin tästä. Tästä on joku 50 metriä ehkä tuohon kioskille ja mä oon kuullut, että täällä myytäs porilaisia. Porilainen mennään ostamaan, jos täällä semmonen on. Jos ei oo, niin sitten katsotaan, onko mitään muuta, että onko tää nyt edes auki. Kyllä tää avonaiselta näyttää. Niin, mennäänpä katsomaan. No niin, nyt on haettu tää Nanagrillin porilainen ja siinä oli semmonen joo vähän vanhempi aasialainen nainen myymässä, puhuu kumminkin hyvää suomea, niin näitä annoksia ja siinä olisi ollut tarjolla myös po-keittoa tai sitten tulista lihakeittoa 7 € hintaan ja grilli oli muutenkin edullinen, porilainen maksoi 3 €. Kalleimmat muut annokset oli 7-8 €. Että ei hinnalla pilattu, mutta ikävä kyllä, niin makkarasämpylähän sieltä tuli ja sinne tuli vielä salaatit pyytämättä ja majoneesi mukaan. Että katsotaan nyt ja maistetaan, että minkälainen tämä on. Ja otetaan Urpo haarukka tässä käyttöön ja katsotaan, että jos noita salaatteja vähän syötäisiin tuosta pois ensin. Noin saatiin vähän salaattia syötyä ja nyt päästään sitten testaamaan tämä varsinainen porilaisosuus tästä. No niin, nyt tässä on 3/4 syöty ja todettakoon, että onneksi tuo sämpylä on niin pieni, että tuo makkara ja leivän suhde pysyy sillä niin kuin ihan hyvin kurissa. Salaattia nyt ei loppujen lopuksi ollut liikaa ja mausteet oli ihan hyviä ja riittävin. Majoneesia nyt ei voi kehua, että se olisi tajuntaa räjäyttänyt. Ja makkarakin taitaa olla lauantaa makkaraa, mutta annetaan nyt anteeksi. Tämä on 3,5 € suupalaksi, niin aika lailla sopivan kokonaan. Että tässä on niin kuin hinta kohdallaan ja tuote nyt on. Ei ihan täytä Urpon korkeimpia vaatimuksia porilaisen suhteen, mutta makkarasämpylänä tämä on erittäin hyvä. Että jos tämä nimi olisi makkarasämpylä, niin kiljuen ostaisi 3,5 €. Mutta kun porilaiseksi sanotaan, niin vähän jää kaipaamaan sitä paahtoleipää. Ja toi salaatti nyt oli tässä vähän liikaa. Jos olisi kysynyt mausteita, niin olisin sanonut sinappi, ketsuppi, kurkkusalaatti ja sipuli, niin ne olisi kyllä riittänyt tähän, mutta mitä mä nyt tästä kokonaisarvosanaksi sanoisin, niin jos käytte tällä Nanan grillillä, joka on hyvin piilotettu tänne Espoon Kivenlahteen, niin tilatkaa kokeeksi tämä se po-keitto vaikka, tai se tulinen lihakeitto, ne houkuttelisi minuakin, mutta jätetään ne sitten seuraavaan kertaan ehkä, jos tänne joskus eksytään, mikä on hyvin epätodennäköistä, mutta nyt syksyllä tulee niitä hernekeittovideoita ja tehdään jotain grilliruokia ja sunnuntaisin tulee Urpon läskiherkkuja ja näitä grillivideoitakin saattaa vielä riittää. Eli kannattaa tilata kanava viimeistään nyt. Ei muuta kuin heippa!